Tervetuloa Sekiro Shadows Die Twice mun bossiseikkailuun. Käydään läpi matkaani Sekiron maailmassa. Enimmäkseen vain minun voiton äänähdyksiäni voitettuani bossen. Peli siis From Softwarelta eli Soulsin tekijöiltä, mutta varmaan moni tietää, kun kuitenkin puoli vuotta vanha peli. Mitään muuta ei tarvitse tietää, että on hyvin vaikea peli ja bosset sekä minä voidaan herätä henkiin uudelleen niin kuin pelin alanimi vihjaa. Mutta välillä voi ressantua useammin, niin toi nimi on vähän ai. Plotti lyhyesti. Sekiro on toi tyyppi tossa ja se haluaa pelastaa yhden skidi. Ja jos nyt päästäis aloittaa, let's go. Eiku aini, tää peli on K18, että vähän verta ja päitä lentelee. Ihan vaan jos ei tube tätä itettäkään. Mut jos nyt päästäis aloittaa. Sekiro vastaan halihomo! En muuten hirveästi näissä videoissa puhu, koska piti keskittyä, mutta tuolla myöhemmässä vaiheessa enempi puhun. Sekiro vs. lempijäbä! Nimi tulee siitä, koska häntä vastaan taistelu oli itselle hienoin ja parhain, koska taitoni olivat siinä tasolla, että oli huisin jännää. Mä elos. Let's go, boy. Ota siitä kirpehomo! Jos! Atrian sulle vittuna homo! Oh yeah! Yes! Mä voitin! Oh. Atrian hausa kiittää tosta kaikkea! Tässä ei voi hajoa! Vitsi on hiki, hyi helvetti! Yes! Sekiro vs. ratsuhomo! Tässä mun jalka sun mikki, niin vähän kuuluu rätinää. Sekiro vs. läskimyrkkyhomo! Yes! Sekiro vastaan mummo!
Kuule, grandma, fuck you, grandma! Yes! Yeah! Yes! Sekiro vs. Tulilehmä! Lepääs siinä, lehmä. Ei, oli toi aika helkutin helppo loppujen lopuksi sitten, mutta aluksi se tuntui tosi vaikea, mutta nyt tämä meni näin, niin minä olen erittäin iloinen, että meni... Sekiro vs. Mr. Superkeihäs Homo! Ja hän on saanut ton nimen siitä, koska oli niin vaikea, että menisin droppaa koko pelin. Kuolee! Vittomat siittasi mut ihan sama, se olis niin homo. Ai saaketti. Tää oli ihan, tää oli siis... Turhaan sua ei tykkää keihäshomoista. Yes. Ai. Sekiro vs. Rappusjäbä! Sekiro vastaan Best Game Design. Muuten ihan törkeä hieno bosse, mutta tähän asti peli on opettanut, että bosset ja mielestäni kaikki mobitkin eivät voi pudota. Jaha. Ei, ihan paska. Sekiro vastaan! No hyi hel... Ennen seuraavaa bossia oli yksi kohta, missä tuli hirveästi inhottavia mobeja, mutta nyt näette keinon, miten siitä päästä helpolla. Mä haluun pelaa, mä vaan juoksen. Hyvä pelityyli. Sekiro vastaan! Ellei tosa barryä, niin tää poika nuzzii sut!
vitun tosko! Get wrecked, homo! Get vitun wrecked! Mä oon mitä mulle, poika! Niin! Niin, vittu! Oh yeah! Ah, mun piti vaan... Yeah! Oh yeah! Tää on niin ihana, yeah! Yes! Hyvää mehua!